Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho, ohra, vaivais, koivutkin. Tuon usein tuntenut on raskahasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta ja suuri surkastua alhaiseen? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kanteleen? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu? Kuin heinää miestä toiveen tosiaan. Miestä aatteen tunteen miestä kaikki maatuu. Tai kesken toimijansa katkeaa. Muualla tulta säihkyy harmaa hapset. Vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meit ukkoina jo syntyy sylilapset. Ja nuori mies on hautaan valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen on vanhuuden. Miksi seuraa käskyä en veren vietin? Maan kansan kohtaloita huokailen. On vastaus vain yksi, Lapin suvi. Sit aatellessa mieli apeutuu. On lyhyt Lapin linnun lauluhuvi. Ja kukkain kukoistus ja riemu muu. Mut pitkä vain on talven valtahetken. Tääl aatteet levähtää kuin lennostaan. Kun taas ne alkaa aurinkoisen retken ja jättävät jo jäisen Lapin maan. Oi valkolinnut vieraat Lapin kesän, te suuret aatteet teitä tervehdän. Oi tänne jääkää tänne tehden pesän, jos muutattekin maihin etelän. Oi oppi ottakaatte joutsenista, ne lähtee syksyin palaa keväisin. On meidän rannoillamme rauhallista ja turvaisa on rinne tunturin. Havisten halki ilman lentäkäätte, tekoja luokaa maita valaiskaa, mut talven poistuneen kun täältä näette, mä rukoilen, mä pyydän, palatkaa.